Terve! Olen huomannut, että jatkuvasti useimmat tuntuu etsivän keinoja tehdä hieman fyrkkaa netissä. Ja ehkäpä just tämän vuoksi säkin nyt katsot tätä videoa. Kuitenkaan aika harvalla on mitään käsitystä siitä, mistä kannattaisi lähteä liikkeelle. Mä pidän tämän videon lyhyenä, eli en mene niinkään teknisiin yksityiskohtiin, vaan haluan taas sulle hieman yleiskuvaa. Kuinka käytännössä jokaisella on mahdollisuus luoda lisätuloja omien kiinnostuksen kohteidensa pohjalta, mikäli nyt vaan hieman tahtoa löytyy. Nimenomaan just tää joustavuus oli mulle se asia, mikä sai mut kiinnostumaan kumppanuusmarkkinoinnista. Hommahan alkaa niin, että hieman tutkimustyötä ensin tehtyessä perustat jonkun sivuston tai blogin jostakin aiheesta ja sitten alat luomaan sisältöä tämän aihealueen ympärille. Kannattaa siis tosiaan valita aihe, joka sua itseäsi kiinnostaa, ettei homma ala maistu puulta ja että voit oikeasti tarjota arvoa sun lukijoille. Otetaan vaikkapa esimerkiksi tällainen sivusto kuin krapula.net. Eli sivusto on rakennettu meille monille harmillisen tutun ilmiön eli krapulan ympärille. Täällä siis tarjotaan hieman yleistä faktaa krapulasta, sen hoidosta ja sitten miten sitä voi jo ehkä ennaltaehkäistä. Kuten sanottu, niin aihe on todellakin vapaa. No se on yksi juttu saada sivusto pystyyn, mutta se ei vielä yksinomaan riitä, että sulla on sivut jossain internetin perukoilla, jos kukaan ei niitä löydä. On siis ruvettava rakentaa kävijäkuntaa ihmisistä, ketkä on kiinnostunut tästä samasta aiheesta kuin sinäkin. Ja tää voi tapahtua esimerkiksi hakukoneoptimoinnin tai sosiaalisen median kautta. Kun sä sitten oot onnistunut rakentaa hieman luottamussuhdetta sun lukijoihin, voit mainostaa jonkin sun yhteistyökumppanin tuotteita tai palveluja, jonka tarkoitus on ratkaista tämän sun lukijakunnan ongelmia tai muuten täyttää heidän tarpeitaan. Sä saat sit hyvityksen tälle firmalle tuomasta liiketoiminnasta. Ja tässäkin ensisijaisen tärkeää on tietysti oikeiden kumppaneiden valitseminen. Eli mieluiten promoo sellaisia yrityksiä, joita itse käyttää ja joihin luottaa. Esimerkiksi täällä krapula.netissä promotaan muutamaa hyväksi todettua luonnontuotteita myyvää verkkokauppaa. Eli täällä on tietoa muutamista elintarvikkeista, jotka auttaa sua parantamaan niitä seuraavaa aamuoloja tai kokonaan ehkä se menee jo ennalta. Jos joku sitten menee ja ostaa tämän sivuston ylläpitäjän suosittelijakoodilla tavaraa täältä, saa tää ylläpitäjä tästä sitten pienen hyvityksen. Tää kaava on siis varsin simppeli. Aluksi rupeat pitää blogia jostakin aiheesta. Sitten hyvällä sisällöllä rakennat vähän yleisöä, joka on kiinnostunut tästä samasta asiasta. Ja sitten taas mainostat heille sun hyväksi kokemias tuotteita tai palveluita. Ja tätäkin hommaa voi lähteä tekemään tutulla yrityksen ja erheen kaavalla, missä voi mennä vuosia ennen kuin saa mitään tuloksia, jos nyt ollenkaan. Tai sitten voi seurata jonkun alalla jo menestyneen jalanjälki ja päästä paljon parempiin tuloksiin paljon nopeammin. Ja yksi menestyneempiä suomalaisia kumppanuusmarkkinoijia, Markus Ossi, on julkaissut loistavan oppaan, jos Markus aika surutta jakaa kaiken tietonsa kumppanuusmarkkinoinnista todella helposti omaksuttavassa muodossa. Eli jos sä oot vakavissasi kiinnostunut tekemään tiliä netissä, niin suosittelen sijoittaa tuon 49 € oppaaseen. Mun mielestä se on todella kohtuullinen summa siitä ajasta, mitä sä tulet säästämään ja kaikelta sieltä turhautumiselta, minkä sä onnistut välttämään. Ja jos sä et ole täysin varma, niin sä voit opiskella sitä ihan riskittä 2 viikon ajan. Ja jos susta rupeaa tuntua, että tämä kumppanuusmarkkinointi ei ole sua varten, niin palautat sen ja saat rahat takas. Kiitos kun katsoit videon, toivottavasti osasin olla vähän avuksi. Suosittelen todellakin tsekkaamaan oppaa, jos sua vakavissa kiinnostaa tehdä rahaa sellaisilla asioilla, mistä sä oot itse kiinnostunut ja oikeastaan loppupeleissä juuri muuta toivokkaan.